Kuudentena päivänä syyskuuta vuonna 2006 14-vuotias Elizabeth Schaaf tapasi poliisiksi pukeutuneen miehen nimeltä Vinson Filiavin. Filiav houkutteli nuoren tytön metsään ja vangitsi hänet lähes 5 metriä syvään bunkkeriin. Huolimatta äärimmäisen traumatisoivista teoista, joita kidnappaaja teki nuorelle Elizabethille päivittäin, pystyi tyttö pitämään päänsä ja kehittämään vankeuspäiviensä aikana suunnitelman pakoa varten. 10. vankeuspäivänään Elizabeth oli onnistunut luomaan siteen kidnappaajansa, puhumalla paljon omista mielenkiinnon kohteistaan sekä jakamalla luottamuksellista tietoa itsestään, jolloin kidnappaaja alkoi luottamaan Elizabethiin ja näkemään tytön vangin sijaan ihmisenä. Rohkea tyttö uskalsi viimein toteuttaa pakosuunnitelmansa huolimatta räjähteistä, jotka kidnappaaja oli asettanut Elizabethin kaulan ympärille. Filiav oli kertonut Elizabethille, että räjähteet laukeavat, mikäli tämä yrittää karata. Tyttö pyysi saada käyttää kidnappaajan kännykkää pelatakseen pelejä aikansa kuluksi. Filiav antoikin kännykän Elizabethille, mutta pelien pelaamisen sijaan hän onnistui lähettämään lukuisia tekstiviestejä äidilleen. Elizabethin äiti soitti poliisit hätiin, jotka etsintä kuuluttivat miehen. Kidnappaajan katsottua televisiota samana päivänä tämä huomasi, että häntä etsitään. Filiav meni Elizabethin luokse, jolloin tyttö huusi miehelle, että pakene vielä kun voit, uskotellen kidnappaajalleen rakastavansa tätä. Mies pakeni ja jätti Elizabethin vartiotta, jolloin tyttö onnistui ryömimään bunkkerista vapauteen. Elizabethin kidnappaaja tuomittiin 489 vuodeksi vankeuteen. Heinäkuun 22. päivänä vuonna 2002 kaksi miestä sieppasivat naapurinsa tyttären kiristääkseen lunnasrahoja tytön isoäidiltä. Sieppaajat kuljettivat 7-vuotiaan Erika Prightin 24 kilometrin päähän kodistaan hylättyyn rivitaloon. Miehet sitoivat Erikan kädet ja jalat sekä tukkivat tämän suun. Kidnappaajat toimittivat 150 000 suuruisen lunnasvaatimuksensa ja jättivät 7-vuotiaan tytön sidottuna kellariin. Oltuaan vain päivän vangittuna, neuvokas Erika kynsi ilmastointiteipit irti ja eteni pimeässä kellarissa ovea kohti, vain huomatakseen, että se oli lukittu. Tyttö potkaisi oven auki ja kiiruhti rikkomaan ikkunan, jonka kautta hän onnistui huutamaan apua. Kaksi pihapelien parissa ollutta poikaa kuuli avun huudot ja hälyttivät poliisin paikalle. Erikan kidnapanneet Edward Johnson ja James Burns jäivät kiinni ja heidät tuomittiin vankeuteen. Vuonna 1978 9-vuotias Barbara Stewart oli veljensä kanssa matkalla kotiinsa, kun yhtäkkiä tuntematon mies tarttui Barbaraan. Barbaran veli onnistui pakenemaan, mutta kidnappaaja vei Barbaran ja telkäsi tämän autonsa takakonttiin. Tällä välin Barbaran veli oli hälyttänyt apua ja poliisit etsivätkin jo kuumeisesti pientä tyttöä lähiseudulta. Barbara ymmärsi tilanteen vakavuuden ja sieppaajan avatessa autonsa takakonttia tyttö hyökkäsi rengasraudalla miehen kimppuun ja onnistui pakenemaan. Tyttö juoksi henkensä edestä sieppaaja kannoillaan ja törmäsi onnekseen poliisipartioon, jotka veivät tytön turvaan. Vuonna 2011 14-vuotias virginialainen Kevin Lansman oli loman vietossa Filippiineillä, kunnes Al-Qaida kytköksiä omaava miesryhmittymä kidnappasi Kevinin ja kaksi tämän perheen jäsentä. Tavanomaista kidnappausta vakavammaksi tilanteen teki se, että sieppaajat olivat tunnettuja vankiensa teloittamisesta eikä niinkään lunnasrahojen vaatimisesta. Kuukausien neuvottelujen jälkeen Kevin oli ainoa perheen jäsenistään, joka oli silti rikollisjärjestön kynsissä. Kunnes yhtenä yönä nuori 14-vuotias poika huomasi tilaisuutensa koittaneen. Kun Kevinia vartioivan miehen silmä vältti, ryömi poika ikkunasta vapauteen ja aloitti elämänsä pelottavimman juoksumatkan, miettien, saisiko tämä luodin selkään juuri kun oli päässyt mahdolliseen vapauteen. Kevinin onneksi hän onnistui vaeltelemaan päivien ajan erämaassa
jäämättä rikollisten haaviin, ja onneksi maanviljelijä löysi lopulta nuoren miehen ja hälytti poliisit paikalle. Kuukausien piina päättyi ja Kevin pääsi takaisin perheensä pariin. 31. päivänä maaliskuuta vuonna 2013 rahan himo meinasi koitua vasta 10-vuotiaan William Myrickin kohtaloksi, kun tuntemattomaksi jäänyt mies houkutteli pahaa aavistamattomana pojan ajoneuvoonsa. Rahan antamisen sijaan mies telkäsi pojan autoonsa ja lähti ajamaan poika kyydissään pitkin Georgian moottoriteitä. William aloitti välittömästi pakonsa valmistelun, joskin hieman ainutlaatuisemmalla tavalla kuin olemme tähän asti kuulleet. Nuori mies laulaskeli jatkuvalla syötöllä kovaan ääneen erästä gospel-kappaletta sieppaajan käskeessä tätä lopettamaan. Willie ei ottanut kidnappaajan kehoituksia kuuleviin korviinsa, vaan jatkoi saman laulun laulamista tuntien ajan. 3 tunnin jälkeen sieppaaja kyllästyi kuulemaansa ja heitti Willien ulos autosta, vaatien tätä olemaan hiljaa tapahtuneesta. Poliisit löysivät nuoren Willien ja toimittivat tämän turvaan. Mikäli tykkäsit videosta ja haluat varmistaa, ettet missaa tulevia top 5 tai mitä jos videoita, niin tilaa kanava ja laita hälytykset päälle, niin saat aina ilmoituksen uuden videon ilmestyttyä.